Ei se varmaan mitään yhtä syytä ole. Se junnulla lähdettiin jotain harrastaa ja se oli siinä kulman takana niin kipparihalli ja sitä kautta KPV junnukouluihin ja sitä kautta ollaan nyt tässä pisteessä. Tunteella ainakin aina mukana. Ohjaan paljon peliä ja annan kyllä välillä vähän huonoakin palautetta, että se ei välttämättä kaikki pelaat sitä tykkää, mutta se on, kuuluu mun peliin. No, käy vähän töissä, päivätöissä tuolla hitsailee harrastuksena ja sit kalastushommaa vähän ja biitsiä ja vähän mitä kaikkea sattuu ikään tekenkään mieli tehdä. Kokenut, nälkäinen ja nuori. Hoidetaan tää loukkautuminen tästä alta pois ja sitten otetaan Tepolta niin ykkösveskarin paikka haltuun taas ja sitä kautta niin sarjan paras. Kyllä se jotain heavy on. Vähän raskaampaa rockia. Kahvi. Kävely. Suola. Rivaldo. Se on Yrre. Ulkosyri. Maali, totta kai. Rokki.